Mielipide oli semmoinen, että se ei kestä kovin kauan, että siellä tullaan elonkorjuus ja tullaan takaisin. Kun jatkosota alkoi orastaa, niin hän sai määräyksen jalkaväkirykmentti 29 komentajaksi kesäkuussa 1941. Kun minä otin tämän rykmentin vastaan täällä Kokkolassa, niin kyllä kai tekin arvelitte, että nyt tuli paha mies. Ei ole minulla mitään valittavista rykmentistä. Se oli hyvä rykmentti, urhoollinen rykmentti. Hän jo mietti siinä, että hän kuolee tähän, että kun ei saa enää henkiä, kun veri valuu kurkkuun. Entinen mannerheimistin ritari eli hänen sisällään, koska hän loi lausumaan, tulkaa, mutta tulkaa yksitellen. Hän ei paljon sodasta puhunut, eikä sen ajan monet muutkaan miehet puhunut paljon. Uno pelkäsi, että se huutaa kavereita, niin hän työnsi kätensä tämän sotilaan suuhun ja se puri sormen poikki. Miinojen poistotyössä oltiin larveja, ei hoidettu tehtäviä kaikilta osin. Siellä oli 2 partiota yhtä aikaa liikkeellä ja oli vaarassa, että ne ampuvat toisiaan. Siihen tuotiin se konekäärikomppanin päällikkökin, lääkärikapteeni Kärmä. Hän oli haavoittunut, oli siinä. Panssarjunasta oli aiemmin alkanut kiivas tulitus meitä kohti. Vihollinen käytti tykkejä ja ranaatteja, konekiväärisuihkut viuhui ja paukkupuissa, sammaleet lensi. Muistan edelleen Kokkolasta sotavankien surulliset ja nälkäiset kasvot, kun aloitin nämä lotan tehtävät. Niistä kasvoista näkyi epätoivo ja miten he pelkäsivät joutuvansa takaisin omaan kotimaahansa. Kun tämä komppanian päällikkö Marttila haavoittui erittäin pahasti jalkaan, Pentti hänen lähettinään niin kantoi hänet pitkän matkaa pois paikalta. Se kuoli heti, että se ei elänyt paljon mitään. Sotaorvoksi kun on jäänyt, niin kyllä se seuraa minua koko elämän ajan, se suru. Nyt näyttää. Joo, yes. Sodan melskeissä Susitaipaleen ja Heiskasen välit olivat jääneet hoitamatta ja ne kärjistyivät. Yhtä vain puuttui. Esimiehen kiitos saavutetuista tuloksista. Minä vuosia monta jo täällä etulinjoilla temmeltänyt. Minä taistellut on joka säällä aseveljen rinnallani. Vielä eessä on taistellut tuimat, joka hetki ne ottavat meitä. Mikä kohtalo meillä on täällä, sitä tiedä ei yksikään meistä.